onko uusia sen ja hallituksen kohdasta kysyttävää mielipideitä huomioitava? Minkä tyyppinen tehtävä tässä meidän tapauksessa tiedottajan tehtävä on? Käynyt läpi mahdollista kevään toimintaa ja nyt meillä on tiedossa selkeästi kolme kohtaa. En puhu ihan läpi ja päähäni. Nyt lähitulevaisuudesta oppilaskunnan hallitus osallistuu tiiviisti avoimien ovien viikkoon 11.4.15.4. Kahvilatoimintaa laajemmin, rahaa oppilaskunnan kassaan, kupparille, missä olisi koulun logo, oppilaan suunnittelemaa logoa, pakkanaalit, nyt kun vietämme juhlavuotta. Kyllä, aivan totta. Jokaiselle täällä opiskelevalle opiskelijalle on enemmän kuin hyväksi, ei ainoastaan yleissivistävästi, vaan kasvatuksellisesti toimia täällä ja opiskella. Yritetään säästää kaikilla mahdollisilla keinoilla ja mahdottomilla keinoilla. Olet kehittänyt itseäsi valtavasti täällä ollessasi ja toivottavaa on, että pystyt tekemään sitä jatkossakin. Aivan varmasti tulemme antamaan oppilaskuntana mielipiteemme esille siitä, että tämä